Meikä on katolla nyt. Sieltä pitää katolta puhistaa tämmöset systeemit sieltä. Kaikki risut ja roskat tältä katolta pois, että ne ei mene tukkoon, pese roskia tuonne menemään. Kattohuoltokin joutuu tekemään. Mutta siinäpä sitä näkyy yllältäpäin tätä pihoa, että tässä on meidän niinku takapiha. Tuossa on niinku se terassi. Terassin katto. Tuossa on terassi ja tuosta on tuo koko takapiha. Tuolla meillä on komposti. Tuolla. Ja tuosta mennään takapihaa. Tuonne. Siellä on lasten kiikut. Ja tuonne tienrajia astihan se tuohon mennään. Tieltä jatkuu tänne ja tieltä tänne ja siellä on sitten etupiha. Volvo on siellä. Emänä auto on tallissa. Siinä on sitten varasto ja puuliiteri on tuossa ja emänä auto on tallissa, kun jotkuthan kysyy, että niinku käsittänyt, että tuo Volvo on perheauto, että se ei ole, kun se Safira on. Tila-auto on se perheauto, millä sitten lapset kuljetetaan nämä, että Volvohan on niinku ja meidän niinku Mersukki oli, niin se on niinku se minun semmonen työauto ja mihinkä minä saan vehkitä, kun luonnollisesti kun minä kalastan työhommia, tien noita kalastushommia, niin mulla luonnollisesti on sitä kalastuskampetta aika paljon, niin mulla pitää olla sitten tommonen farmer-aato. Ja sen takia minä olen penkit sitä laskenut. En tiedä, rekkoinko minä edes pakuus tuota, mutta penkit mulla on joka tapauksessa aina allalla. Että se pakuusrekkominen, niin se etäjä nykyaikana, niin se hyötyy olla niin iso siinä, mutta tuota, näin poispäin. Huomenna minä käyn aamulla kesärenkkät vaihtamassa ja sitten minä lähden tosiaan taimenen sumaaritaimenta perhovehkeellä. Eli huomenna Aki ja Aho kestää avovesi kaas sitten kalastuskanavan puolelle. Katsotaan, saattaa tällekin kanavalle tulla pätkä siitä kauden aloituksesta perhokalastushommissa. Ja tuota, eikä siinä sen kummosempia. Pikkuhiljaa laakka ja minun pitäisi siltä Espoon suunnasta se venehakke. Veneekin käyvä tässä hakemassa ja honnin väliin. Sitten on nyt tämän kuun lopussa jo merikarvialla, ne merikarvia joki päivät ja julkiskasa kalaa kisaa. Ja Niilo 22, minä tosiaan otan sitten kyyttiin Tampereelta tai Lempäälästä ja Niilon kanssa sitten ajellaan sinne merikarvialle. Ja sehän oli puhe, että jos 50 000 tilioita täyttyy, niin minä tien live-lähetyksen sitä matkalta, kun Niilon kanssa ajetta, mutta suotan minä sitä jonkun liveen tehdä muutenkin, että ei se 50 tonnia nyt kerkiä tuohon kuun loppuun. Loppu mitenkään, että mutta suotan minä silti tehdä, että eihän se niin justiinsa ole. Mutta ei tässä mitään. Jatketaan harjoituksia. Minä teillä vähän katolla vielä siipolen tuosta noita havuja ja havu, mitä on puista tippunut roskia ja tuota niin mäen poispäin. Mutta lopetellaan näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.